meillä on liikaa esteitä. Eli vielä, pois vielä siitä mentaliteetissä niin kun tietyllä työpaikalla, että meillä on tapana tehdä asiat tällä tavalla, niin se estää. Niin kun... Liikennekaaren uudistuksessa huomasi, kun mä luin sitä liikenneministeriön selvitystä, niin siellä oli käsittämätön määrä yksityiskohtaista sääntelyä siitä, miten asiat pitää tehdä, ja tolkuton määrä raivaamista, mitä piti tehdä, jotta robottiliikenne esimerkiksi tulisi mahdolliseksi. Niin sellainen samanlainen perkaaminen pitäisi tehdä niin kuin visioita vastaan, että minkä kaiken pitää toimia energiasektorilla, maataloudessa, tavaravalmistuksessa ja muussa. Ja aika tämmöisellä nopealla aikataululla. Jotta päästään täyteen hiilineutraaliuteen, ja niin, että ne askeleet, jotka nyt tehdään, johtaa sinne perille asti, ei pelkästään eteenpäin, vaan oikeasti perille asti.